Oikein hyvää loppiaispäivää tai iltapäivää. Suurin piirtein tuossa 2-5 on pysytellyt pakkane. Saan nähdä, kiristyykö 9, mutta kyllä se aamulla ensimmäisen kerran, kun mentiin koiran kanssa ulos, niin tuntui ihan lämpimälle sen 38 asteen jäljiltä, mutta vähän pieniä, no, aika hyvää lenkki tehtiin tien varteen ja takaisin ja sitten vielä tuonne alamäkkeen ja takaisin koiran kanssa. Innoissaan juoksenteli, että silloin aamusta tuntui tosiaan lämpimämmälle. Sitten on välillä oltu sisähommissa ja sitten menty taas piipahtamaan pihalle. Ruokittiin lintuja ja laitettiin kynttilöitä lyhtyihin ja haettiin. Sitten tultiin taas välillä sisälle ja taas kun lähdettiin ulos, haettiin lumikolalla 3 kassillista puita ja semmoista pientä, mutta eikö näytä aika siniseltä ulkona? 3:30 on kello. Katoin sitä naisten vuorosta, naisten jääkiekkopeliä tuossa aina erätauvoilla, sitten pistäydyttiin pihalle. Voitti ne tsekin. En ole niin paljon naisten peliä seurannut, tai nuorten naisten. Että aika pettyneet oli tsekki, niin ne varmaan nyt putosi jatkosta sitten, että mihinkä pääsi Suomi nyt. En ole siitä jyvällä, pääskö finaaliin vai pronssiotteluun vai mihinkä. Mutta lauantai-päivä on vaikka loppiainen, niin eiköpä pitänyt jotain leipoa. En sitä kotijuustoa ruvennut sitten tekemään, kun ei ollut maitoa tarpeeksi. Kun minä muistelin, että siihen pantiin enemmän piimää, vähemmän maitoa, mutta ainakin se ohje, mikä minulla on, niin just päinvastoin, että olisi pitänyt olla enemmän maitoa. Mutta katsotaan, enkä viihtinyt lähteä kahtelemaan, missä päin ne kaupat tänään on auki. Huomenna normaali sunnuntai, niin ainakin normaali sunnuntai aukioloajat. Mutta siis nyt minä ajattelin tehdä ilman ohjetta, mutta semmoisen ruisjauhopohjaisen suolaisen piirakan. Eli siihen laitetaan, tuossa on jo mitannut valmiiksi, 2 desiä ruisjauhoa ja 1 desi vehnäjauhoa. Sitten laitan teelusikallisen levinjauhetta ja teelusikallisen suolaa. Ja 100 grammaa voita on siinä jo mikrossa, vähän pehmensin. Ja sitten vettä, jos tarvii jotain. Voisi panna kyllä vaikka maitoa tai vaikka kermaviiliä, niin, mutta katsotaan, kunhan niin pitkälle päästään. Sitten täytteet on aika köyhänlaiset, kun ei ole paljon mitään, mutta noita sekavihanneksia oli pakastimessa 0,5 pussia, mistä sinne lihapullakeittoon panin osaan. Ja sitten on tuommoisia savusuikaleita, kinkkusavusuikaleita, niin laitan niitä. Ja sitten tuorejuusto on jostain syystä niin paljon kertynyt nyt kaappiin. Mennä sitten teen semmoisen levitteen. Mutta niin silti vielä jäi tuonne 4 pakettia. 2 tämmöistä Violaa ja 2 Philadelphia. Miten lie tullutkaan? On jotain luullut leipoa niin enemmän jouluksi tai uudeksi vuodeksi kuin mitä sitten on tullut leivottua tai ollut aikaa. Mutta no, pitää siihen tietysti panna kananmunnaa ja suolaa ja sitruunapippuria tuohon täytteeseen ja sitten pinnalle juustoraastetta. Että semmoinen perus suolainen piirakka, mutta se on erikoista, että tämä ruisjauhopohja, niin se on tosi hyvä. Olen minä tehnyt joskus ennen, niin. Mutta minä nyt laitan tuon voin ja niin sipulin tuohon kuorin ja pilkoinkin jo, niin laitan sipulia sitten tuohon täytteeseen. Voin ja voin vähän sekoitan voin ja jauhot ja tuolla pikkuvatkaimella. Ja sitten katsotaan, mitä siihen laitetaan, kostukkeeksi vettä vai kermaviiliä voisi esimerkiksi laittaa. Voisi tietysti laittaa vaikka tuota tuorejuustoakin, mutta en voisi sanoa, kun ihan extempore ja ihan fiilispohjalta nyt tehdään tämä piiras. Tuo sitruunapippuripussi ikävästi töröttää tuossa joulu
asetelmien edessä. Tontu siellä nököttää vielä niin nätisti. Nauttivat, kun saavat sisällä olla kovalla pakkasella. Oli muuten aika ylpeä illalla itsestäni, kun sain sen vessan kylmävesihanaan sulamaan. Ensin meinas epätoivo tulla, kun ei ruvennut niin kuin mitään sulamisen merkkiä. Mutta sitten mä ajattelin, että rauhoitut ja ajattelin loogisesti, että kun sähköpatteri rupeaa lämmittämään kellarista päin ja sitten vessan patteri vessasta. Ja sitten laitoin vielä tuon hiusten kuivaajan sillä tavalla puhaltamaan, että ihan lattiarajaan puhalti kuumaa, niin kyllä se sitten suli, että mitä siinä nyt olisi mennyt vajaa tunti kaiken kaikkiaan. Se on se hiusten kuivaaja ollut hyvä pelastus monta kertaa. Muuallakin, eikä vaan tässä astuussa ei ole tosiaankaan, kun tuo keittiön vesihana mennyt jäähän, niin nyt kun on oppinut sen, että pitää pikkusen sitä lirisemässä kovilla pakkasilla ja sitten kruppilautuma. Mutta nyt on pitänyt sitten vessastakin ihanan tippumassa. Tuli hyvä mieli sitten, että sainpa sen sulatettua. Hirveästi on ihmiset ollut ongelmissa vesijohtojen ja autojen. Ja. Mut joo, laitetaanhan taikina sekoittumaan. Taikina on nyt sekoittunut ja minä painelen tuon piirakkavuokan pohjalle ja reunoille. Ja sitten tämän kohdalla minä teen sillä tavalla, että paistan ensin 10 minuuttia parissa saassa ilman täytettä. Ja sillä aikaa tehdään tuo täyte. Ja sitten laitetaan vielä puoleksi tunniksi uuni. En ole muistanut näyttää tuota orkidea, mutta en uskalla mennä kääntelemään ikkunan päin, eli valon päin. Hän on kukkiaan aukomassa. Yksi on jo auennut. Kiva. Silti se näyttää tässä vaiheessa. Unohin sanoa, että minä laitoin tuohon pohjataikinaan semmoisen kukkuraruokalusikallisen tuorejuustoon ja sitten jonkun puoli desiä vettä. Aika hyvän tuntunen minun mielestä, mutta minä laitan sen nyt paistumaan vähäksi aikaa. Tuo muuten, jos kaikki ei tiedä, miksi loppiaista vietetään, niin se on kristillinen juhla, joka päättää niin kuin joulun pyhäpäivät. Sitä nimitetään myös Jumalan ilmestymisen juhlaksi, ja se on todennäköisesti joulua vanhempi kristillinen juhla. Loppiainen on aina 6. päivä tammikuuta ja se on yleinen vapaapäivä Suomessa. Nyt se sattuu lauantaille. Juhlan merkitys vaihtelee eri kirkkokunnissa. Luterilaisessa kirkoissa ja muissa kirkoissa, jotka noudattavat kirkkovuoden kalenteria, loppiaista vietetään varhaisella keskiajalla muodostuneen perinteen mukaisesti Itämaan tietäjien Betlehemiin saapumisen muistopäivänä. Monissa maissa sitä nimitetään 3 kuninkaan juhlaksi. Se on omistettu myös lähetystyölle. Aikaisemmin Suomessa joulun ajan katsottiin jatkuvan loppiaisen jälkeenkin nuutin päivään, eli 13.1. asti. Kansan perinteessä tapa säilyi etenkin Satakunnassa, jossa vielä nykypäivänäkin nuutinpukkikierroksia tekevät lapset keräävät joulun pois. Sama perinne on myös Hämeessä ja Varsinais-Suomessa. Ortodoksisessa kirkossa loppiainen on vapahtajan kasteen juhla. Raamatun mukaan Jumala ilmestyi kolmiyhteisenä Jeesuksen kasteen yhteydessä, jossa Jeesusta kastettaessa taivasta kuului ääni.
Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Ja Pyhä Henki ilmestyi kyyhkysen muodossa. Toiselta nimeltään Loppiainen on nimeltään ortodoksissa uskossa Epifania, joka tarkoittaa valon juhlaa, eli oikean uskon ja tiedon valkeuden antamista ihmisille. Että se siitä Loppiaisen merkityksestä. Mutta sitten pitäisi tehdä tämä täyte, ja täällä on jo ne sekavihannekset ja sipuli ja tämä tuore juusto. Ja sitten minä laitan sinne suolaa, ja suola laitetaan viimeisenä, jos tarvii, koska näissä savukinkkukuutioissa on, tai suikaleissa on tietysti lajinsa suolaa. Ja koira juopi vettä, niin kuuluu taustalla. Ja laittaisiko tuota pikkusen juustoraastettakin tähän täytteen sekkaan. Ja kananmunia laitan, vaikka 3 kananmunaa. Siis noita tuorejuustoja oli se vajaa 2 rasiallista, koska siitä otin tuohon pohjataikinaan sen reilun ruokalusikallisen. Eli melkein 2 rasiaa tuota violaa. Tuossa on mulla suola, kurkku ja kipurkki, mutta en tiedä laittaisiko. En laita. Laitoin 4 kananmunaa, kun ne on taas noita pieniä, säästin noita isompia leivontaan. Siis leivon huomenna jotain makkeita, vaikka tiikerin kaku, jos en muuta keksi kuin. Milloinkas minä vannoin, että en ihan heti leivo, mutta kyllä se vaan aina tekee mieli. Hyvänmakuinen tuli täytteestä. En pannut tähän suolaa enää yhtä, enkä noita siis tuommoisia suolakurkkukuutioita olisi ollut, mutta ei tarvi hei. Sitruunapippuria vaan jonkun pari vajaata 2,5 teelusikkaa. Nyt otetaan, kun kello pirahtaa, saadaan piirakkapohja pois uunista ja sitten laitetaan siihen tämä täyte ja juustorastetta toki pintaan. Ja ei muuta kuin uudelleen paistumaan. Siltä se näyttää nyt. On se vähän paistunut. Ja tuota hyvää tuoksu tulee. Semmoinen Karjalan piirakan tuoksu. Rupii tekemään mieli Karjalan piirakoita. Mä laitan siihen sen täytteen ja sitten pannaan juustoraastetta. Mä muuten söin tänä aamuna Karjalan piirakoita. Meni sämpylöitä pakastimesta penkomaan aamukahville, niin löysinkin olin pakastanut. Ne oli kyllä kaupan, niitä K-kaupan omasta paistosta. Tosi hyviä. Oli iloinen yllätys, sain aamukahville Karjalan piiraita. Mikrossa niitä lämmitin ja vähän jää tätä täytettä kyllä nyt yli. Aina tullut mieleen, että niin kuin tänäänkin tuli sitten, että olisi voinut tehdä Karjalan piirakoita, mutta kun tässä olla kaukaa viisassa edellisenä iltana jo keittää puuro valmiiksi, niin nopeutta huomattavasti sitä. Sitä systeemiä, mutta se on ihan suunniteltava juttu ajoissa, mutta tiiä vaikka nyt lomalla tekisi Karjalan piirakoita. Ei sitä nyt kovin kauan ole, kun minä tein viimeksi. Itse ne ei yleensä pakastimeen joua, ne en niin hirveän iso satsia tee koskaan kerralla. No, on siinä nyt juustoraastetta, ei muuta kuin uuniin takaisin 30 minuuttia. Siinäpä se on. Ruispohjainen kinkkupiirakka. Kohta päästään maistelemaan. Minä laitan kahvin tippumaan, niin kyllä se pakkanen kiristyy, 27 on jo nyt, mutta sehän nyt oli ihan odotettavissa. Tuo, nyt ruvetaan maistelemaan tuota piirakkaa. Tuo Jesse meni ulos ja me lähdettiin Lissun kanssa saatille, että jos olisi saatu houkuteltua hänet takaisin, niin
saman tien sisälle, mutta ei, sinne se jäi, talon alle näkyy menevän, taikka tuohon verana alle niistä ritilan raosta, mitkä siinä on tuossa. Sitten tuohon päivälle jo kahteli valossa aikaan taas niitä jälkiä, mitä kerran kuvasin ja ihmettelin, ja nyt sitten ihan googlasin, niitä oli tullut nyt tuohon lisää. Ja varmaan johtuu siitä, että minä taas kävin täydentämässä tota lintujen ruokintapaikalle, niin tuota pähkinän sankkoon, niin googlasin sitten ihan noita jälkiä, niin metsäkauriin. Ihan just tämmösiä on tuossa aika paljonkin pihassa. En ole vielä nähnyt. Nehän on niin arkoja, nehän luikkii heti, kun kuulevat, että verana ovi käypi ja ei kerki ulko-ovea avata. Luikkivat mehtää, mutta koira ja kissa kyllä vaistoivat sitten, että varmasti nytkin olivat ihan tuossa läheisyydessä, mutta niin nyt mehtään, kun minut näkivät, enkä ihmettele yhtään, mutta maistetaanpas tätä tekosta nytte. Aika hyvän näköinen, on hyvin ruskistu. Tuo juusto oli hyvä, vaikka olikin kevyt juusto, mitä oli ekstra ollut. Pohja on paistunut ihan hyvin ja jotenkin nyt on kyllä sopiva tuo täytteen määrä, ei ole liikaa. En ole muuten koskaan tehnyt tuosta tuorejuustosta suolasta piirakkaa. Niihin on tullut käytettyä pääasiallisesti vaan niihin keksipohjakakkuihin. Eikö niitä juustokakuksi toiselta nimeltä sanota? Oho, siihen tuli leivinpaperia. Ei se vaarallista ole. Ainakin kun mä saksilla lyhensin tuota leivinpaperia. Hui, kun kylmä kävi. Koko lailla hyvä. Tuo rukkinen pohja minusta mukava vaihteeksi. Kyllä se maistuu pakkasilla lämmin kinkkupiirakkakin. Meinasin ruveta tekemään tuossa hellaan, laitoin tulet, että teen tota huomispäivän ruuan ja vokkia. Ja broilerin kananjauhen lihaa otin sulamaan ja sitten oli joku vokkikasvis, semmonen sitten, että nuudelia siihen keitä. No ei ollut nuudelia. Ihan sata varma olin, että on nuudelia, mutta eipä vaan ollut. Sitten on niitä tagliatellen pastaa, niin sehän on ihan sama. Niin meinasin, että niistä taisi paketista, mutta sitten tympii yin, että en tiedä kummasta. Kumpaakaan, en tiedä sitä vokkia tänne. Tehdään huomenna. Ei tuo yhtään hulluman makune ole tuo katuorejuusto tässä. Eipä tuosta oikeastaan, jos ei tietäisi, niin ei arvaisi, että on tää pinnalla, kun on juustoa, niin siinä se sekoittuu tuorejuustonkin maku. Onko mukavaa kahtoa ja kuunnella, kun toinen syvän rouskuttaa? Semmosta se on. Jonkunlainen työnjako oltava sentään.
kylmä kahvi. Olisi käynyt paremmin tämän ruuan kanssa, kun tuli kuuma kahvi tai kylmä maito, piti sanoman, mutta päiväkahvit jäi taas vähän myöhäiseksi, niin teki ihan kahvia mieli. Tietysti vetäisin väärän kurkku kaiken lisäksi. Aika hidas on palaamaan tuo mökin päällä oleva. No mahtuu se nyt kuitenkin kuvaan jo. Se on palannut siinä nyt sen pari tuntia, kun aloitettiin leipomaan. Anteeksi. Nuo on tosi kivan näköiset pimmeillä nuo Marjon tekemät kukat, kun laitoin tuohon. Siinä on valot päällä, vaikka ei se siltä näytä, tietenkään näin valoisessa näytä miltä, mutta sitten pimmeillä niin nuo ruusukkeet hehkuu sitä valoa. Niin tosi kivan näköinen. Pitää ottaa kuvaa. Mikähän liet taas tulipalo ollut sanoo? Joku 1400 neliön suuruinen kohalli. Katsotaan, minä sammutan valot. Ui, ei se vielä. Ei näytä kuin tuo kynttiläpalla ja onko paristot mennyt. En viitti tuota kynttilää sammuttaa. Aika semmonen jouluinen tunnelma on vielä. Hämärissä ainakin valoissa. Ei se, tuo pitäisi tuo kynttilä sammuttaa, niin sitten näkisi. Sehän mulla on sytytin, jos minä sen sammutan, niin suanko takaisin heti laitettua. Meina sammuakaan. Ei vielä hehku sillä tavalla. Tietysti nuo tekee nuo. Pitääkö ne nyt illalla, kun sähkö säästin ja kaikki muut oli nämä poissa, paitsi nuo paristovalot, niin silloin sen näin. No ei se enää. Nyt on jo paristot niin heikot tuossa. Mutta tänään ei ole käsketty sähköä säästämään, niin uskalsin ruveta leipomaankin. Kyllähän se jatkuvaa on semmoista sähkön kanssa puljaamista, että ei sitä voi sanoa, että se halapaa olisi milloinkaan. Lähte kohta huutamaan Jesseä pois, jos ei ala tuo vaihtoisesti. Tuo mulla pyykkikonekin pyöri ja astempesukoneen pyöräytin tänne. Ja kyllä sitä ei sitä pärjää ilmankaan. Mutta hyvää loppiaisillan jatkoa ja lauantai-iltaa. Ja palataan huomenna. Heippa!